Mikä siinä lentää? Mun alustuauto. Vetun asteroidit, jätkä mut rauhaan. Ja tervetuloa uuteen videoon. Minä Hoodlord täällä. Lego vs. läpipeluu. Ei. Seikkailu alkakoon. Laivan hylly. Minä olen myös mukana! Minä, King Zero! A wonderful world of possibilities. And somewhere, a way to fix your rocket. Nyt on vähän liian aikaista. Tonttuakin. Pitää katsoa, minne seuraava meteoriitti tippuu. Niin nyt on hyvät setit. Ainakin erottaa. Mene sinne, mä menen tänne. Rahaa. Meteoriitti tippuu. Sen luo pitää mennä. Täysin oikees kohas oltiin. Siinä on se pyssy. Tärkein gadgetti. Niin. Uskivaa se. Niin. The discovery tool. Tämmöset mestarit ei tarvii mitään ohjeita. Ja tuolla piraattikapteeni. Se tuoli piti tuoda sille. Creatures. Moi piraattikamu. No kun minä haluan vaihtaa, kun mä pidän päälle. Käskystä piraattiherra. Mä löysin se tuoli. Kiva nyt mun ottaa sen. Aika nopeeta toiminta. Lokki. Tässä istui Debbe, herra, hyvä. Voi kiitos, se parasta minä otan! Vau. Nyt otetaan sen sielu. Nyt otetaan sen identiteetti. Sen voi poistaa myös. Kamu. Nyt. But sano hyvästi. Se poistuu. Characters can be unlocked when you've done a quest. Mä varastin sen identiteetin. You can place them. Joku kummajainen. Mä oon astropukki 69. Pitää löytää muut rosvot, pitää löytää. Hiekkalinna. No niin, tää on hyvä peli. Mestari teos Lego Minecraft. Lego Minecraft tuli niitä leppoja sanoo. Hei vaimo! Moi mies! Missä on ollut? Mä tarvitsen kellotorni tänne. Ei mitä vittu pyörii. No meidän pitää löytää piraatti Clocktoweri. Vitun arkku aukee. Hei ympyrä. Mutta ovelimmat saavat ja kato, mä avasin sen väärinpäin. Aika jännää. Mä tiedän, mihin laittaa kellotorni. Pistähän veteen. Juu. Ajattelin, että täysin sama kuin minä. Tohon saa uuden kodin. Mm. Tonki pystyy pölliin. Nyt vaimolle tulee uusi korvaaja. Se joutuu säkkikalluksi. Ja uusi vaimosi on tässä. Tee siihen muutama fiksaus. Laita sille sama pää. Joo. Olet yhtä kaunis kuin minä. Niin olen. Nyt maatilalla. Tytär. Voi kun täällä ei ole lampaita ja... Mitä lampaita? Kanoja.
porsaita. Ei täällä ookaan, ne pitää kloonata. Niin. Missä on kana? Tehdään ylimäärä siihen. Sitten kanoja. Mä luin vähän ylimääräisiä. Toivotaan, että se ei haittaa. Kiitos panikasta siellä. Minä mennään nyt, mies. Tuonne mieheni. Discoverer builder. Trofei tulee helvetisti. Mutta neiti, on aikasi loppu, joten... Ja jää hyvästi. Nyt voidaan lähteä tästä piraattimaasta. Voidaan. Meidän juoni on, että pitää kerää 100 palikkaa. Näin on. Palikat menee sinne huitshaits. Naiset ensin. Niin varmaan. Ei! Jos päästä mun sisään! The galaxy map shows you the worlds you have been to. The world you're on, and the worlds you're yet to explore. Mikä on seuraava kenttä? Collect more gold bricks, and you'll be able to travel farther of the world. Joku tommonen. Se on joku kivikenttä. And a huge lasketaan meidät sinne. Eiku täällä me ollaan? Vai ollaan? Ei, tuolta me ollaan, tultiin. Okei. Okay. Sinne päin. Leittimme siihen. Palo noissa moottoreissa. Muuten epäloogista. Miten Merros voi ajaa rakettia? Pitää mennä juomaan kännit. Felling Olsen's Dickin Tunnels. Building trees. Ja sit tulee taas kuulu. Ja sit tulee pakkolasku. Ei ihan laavamaa. Tulivuori. Vaimo tippuu yli laidan. Prehistoric peril. Esihistoria. Ei tää on reilu, että kun mies vittu mennä aluksella vittu laskeutuu kaunis paikka, niin vaimo tippuu heti yli laidan. Nyt tarvii 7 lisää. Mennään tutkimaan paikkaa, Kuuma Urhoni. Tultavat. Mennään tutkimaan paikkaa, Urhoni. Tää on joku tyhmä. Meteoriitti tippuu ihan saaklisti. It's one of those meteorites again. Landscape. Nyt voi luoda niitä mäkiä. Ja vuoria. Mä luon pienoismallin ekana. Niin kattokaa, näin se tehdään. Näin sä tuhoat ekosysteemiä. Tulivuori on hieno. Siellä on joku luolamies. Nainen. Spoiler, sit kun tulee se kopiointijuttu, kopioidaan tulivuori. Niin. Tää tarvii jotain. They do tend to get themselves stuck. Hei, mä voin tehdä tän ilman, että mä rikon tän hienon luujutun. Vitun idiootti luolaukko jäi tonne, mut hei, mä en auta luolaakaan sen luo. Mä teen ilman, että mä rikon tän siistin luujutun. Mä otan mieluummin luolaakaan sen luo. Tehdään vähän erilailla. Pulma. Ei sä et kävele vitu luolamies. Mä rikoin pulman toisella tavalla. Ja nyt on vankeina tuolla. Arr. Mistäks mä tää akkaa sieltä yhtään eteenpäin? Hei mitä? Any shape will do. Mitä hittoa sä pääs tänne? Sinä ollos tullut minun miehistööni. Eiku onks toisen suunnan? Miten mun tehtävä katos? Ja luola ukko kuoli. Mitäks mitä? Nyt mä tein jotain väärin. Vittu mä muutan... Tani... Ei vaimo! Eihän tää minä olen taas ennallani.
Ihan entistä joo. Vittu, meniks joku pieleen? Tuolla on jotain, mä menen tonne. No me en mä selvitän tätä pulmaa. Tää toinen luolaukko. Klooneja kroonien perään. You can choose either to raise or lower terrain. Whatever you go for really depends on the situation. Ei oo, kato! Se luolamisosas... Mä en tehny ois kunnon reittiä se luolamisosas tulla tänne. Mitä vittua? Onko... Tuolla akka tykkää luolaukosta ja silleen... Tuolla ukko meillä taisi olla. Niin. Tää on aika mielenkiintoista. Tehtävä suoritettu. Niin. Ja meidän pitää ostaa luola akka myös. Ja nyt mä poistan nää kloonit. Piraatti... Rouva ja herra piraatin seikkailut menee hyvin. Mainiota. Minne katosit? Onks täällä muita tehtäviä? Tää on hieno kivipatsas. Pääsiäissaari. Hei, mä löysin uuden tehtävän. Mainiota. Suuremmoista. Tuolla ukko. Mä tiedän tän pulman jo. Mä en puhu tolle ennen kuin mä ratkaisin tää ongelman. Se on silleen, että tää ukko on täällä jumissa. Ongelma on hoidettu ennen kuin se on, ei se on kysytty. Kato, se pääsee nyt sieltä ulos. Nyt vähän puhuu. The landscape tool gives you many choices. Now, choose how to rescue this poor fellow. Niin kato. Katos. Tehtävä suoritettu ennen kuin se alko. Mainiota. Arr. Arr, pitää löytää. Mitä täällä taisi olla? Tästä taisi olla nää kaikki täällä. Kattokaa miten hienosti tää... Tän rouvapiraatti takavoltteilee. Pystyyks mies tekee samat? Pystyy. Kai kun niillä on samat geenit. Sama kasvo... kasvo... karvotus. Minä vihaan tätä paikkaa niin, että me voisimme nyt lähteä. Arr. Vois ottaa uuden luukin. Niin minäkin voisin vähän kaunistua. Mä vaihdan kampauksen. Ei, mä haluan olla kallio. Vaihda mulle siniset housut. Mä haluan olla kallio. Vai hiukset? Onks siellä hienoja hiuksia? Oi kalju urhoni, mennäänkö? Mä taidan ottaa hatun takas. Joo, piraatti ei voi olla piraatti ilman hattua. Ei voikaan olla. Tulepäs vähän tämmönen muori. Oi imartelua, mutta minä menen ensin. Minne mennään? Pelataan vielä yksi mappi. Kyllä me yksi mappi vielä voidaan pelaa. Niin. Karkkimaa. Karkkimaahan! Minneköhän rouva ja herra piratin seikkailut nyt vievät? Se selviää kohta. Alus kontrolloitu laskeutumaan karkkimaahan. 3D. Mitä se sanoo? Telling tales of the travelers. Trallala. Täällä on vähän faktaa aluksesta. Eating my... Meis kuulettu sitä faktaa. Karkkimaan ilmastofääri on pinkki. Oh. Mm.
Tipputalon katolle. No näin, näitä naisia kohdellaan. Hei rakennusakka, kottikärryt. Sinne. Ehdinkö mä sinne ennen herra piraattiin? Joo. Minkäköhän aseen täältä sai? Onpas ihan. Hei, nyt voin kopioida. Tässä tulee toho. Tän mapin jälkeen mennään kopioimaan tulivuori aiemmasta metsästä. Joo, mennään kopioimaan tulivuori tänne mapin jälkeen. Sitten sai väripyssyn. Eiku ei saanut. Vai saiko? Mennään nyt katsoa mitä ongelmia näillä ukoilla on. Okei, rakennustyöhön. Tää haluu kopioida tänne pytingin. Hei, rakennus... Nain... Ah, nyt mulla on palikoit laittaa. Tästä tulee hienoin seinä, jos nimeni ei ole Kingsero suuremmoinen. Kloona sinne taluna. Mitä vittu? Nyt me saadaan kaikki nää. Palikan rakennus. Miksi haluat, mä pistän se? Tonne. Suoraan viereen. Ja se kelpas. Et mene pakoon, mä haluun hoidella sut päiviltä. Copying isn't cheating. It's just saving time. Totta. No se vähän. Lego City. Ei. Haija. Seinä pitäisi olla, kun oot valmis. Amatöörimäisesti rakennettu, mutta en minä voi sille mitään. En ole taikuri. Mm. Olisikohan lisää? Onko kelpaaks tää seinä? Hyvä. Se näyttää. Ähää, sai meille palasen. Yksi palikka, niin uusi taso. Oisko hän vielä lisää? Joo, siellä on joku tehtävä. Mä en kyllä millään sinne ehdi. Ei, se on tää alus vaan. Tuolla on se tehtävä. Ei, kun tänne tippui joku arkku. Avataanpa. Ai joo. Ah, nyt sai. Nyt voi kylää maalata. Hei, toi mä tiedän mitä tohon voi piirtää. Piirretään ihan puhtaasti. Mulla on idea. Select the paint tool to change the color of... It's a shame when something looks that plain. It really could do with a splash of color. Mulla on idea. Tricky to decide when there are so many colors and materials to choose from. But choose you must. Vitun vaikea maalaa, kun tässä on erillisiä tiilejä. Oh. Mut jos sen koon muuttaa mahdollisimman pieneksi. Nyt se muuttaa vaan yhden tiilen kokoon. No. Mä tossa on tollanen poikkiviiva. Kaunista kesämaalia. Ja maalataan vaikka peltoihin. Koska miksi ei? Pikselitaide. Hei, se riittää tuolle tyypille jo. Mitä? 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 Ikkunaa jumiin?
pikselitaide. Tähän tulee Bobby. Mun pitää pakolla palikan rakentamislaitteelle, vittu. Hei, näitkö sä tänne pusun? Kato. Äsken teki sellaisen pussaamis. Näköjee. No ei, ihan sama. Ei sillä mitään. No pitää ottaa palikka ja poistaa palikoit ikkunasta, mä pääsen vapaaksi. Kiva, nyt sit pääs pakoon. Uusi palikkaa! Tulipas siitä kaunis taiteos. Siinä on Bobby. Siinä on Bobby. Kaikkien tuntema Bobby. Omena. Omena. Bobby pitää tehdä vielä valmiiksi. Bobby pitää tehdä valmiiksi ennen kuin lähtö tulee. Another challenge overcome and a just reward. 10 gold bricks. This will power up the rocket and give it enough energy to reach an unlimited number of new worlds. Get back to the rocket if you're ready for adventure. Mitä ei... Se näytti valkoiselta tuolla valikos. Nyt sillä on silmät. Pikselitaide. Siinä Bobby. Hienoa. Bobby. Onko nyt aika ei lähteä? Ei mä jumiin tähän. Mä autan. Vanna tapa saada kamu pois jumista. Tää ei oikeesti liiku. Mitä helvettiä? No mä oon hukuttaa sut. Tönis sut maailman laidalta. Hei, mä oon liikkuu tälle. Mä liikutan sen maailman laidalta, jos se auttaa. Sä kohta meet maailman reunaa. Ei se oo mahdollista. Mä teen siitä mahdollista. Oota hetki. Ei vittu. Hei, nyt se loppu. Hyvä. Nyt täältä se lähtee. Alukselle. Ennen kuin lopetetaan jakson. Kloonataan tulivuori. Pitää enää kloonaa tulivuori. Aarre. Saalis. Saalis. Täällä on joku tyyppi puussa. On. Täällä olen silmäruusuna sinulle. Niin. Noida kellotorni vielä tohon. Mä lisään kanoja. Kanoja ei voi olla liikaa. Me aluksella nyt pakenee. Käskystä. Uusi mappi, mut sitä ei vielä pelata. Niin. Se on toiseen videoon. Onko sitten, jos sä yrität palaa sinne? Meni pois ratista. Seuraavana tällä pitäis kerää mäppejä. No me ensin takas... mennään kakkosmäppiin kloonaamaan tulivuori. Juu. Hei hei! Raketti nousi taivaisiin ja jätti taakseen karkkimaan. Saa nähdä, mitä seuraavana koettaa. Polishing bricks eating my fifth a day yes my engineer. It's eating happiness. Mm-hmm.
tippuu. Hullut paskolaskut. Mut raketti nyt osaa laskeutua. Hei, tää on nyt oottamassa täällä. Se oli valmiiksi täällä. Hyvä. Peli oppii vien kerras, kun heitti vaivon yli laidan. Nyt mahtavalle tulivuorelle. Hoidan kopiointiprosessin. Mahtava reliikki pitää ikuistaa. Ja kato, se muodostaa sydämen muotoisen aukko. Okei. Nyt se on maksimin leveydellään. Tuohon suuntaan, nyt tähän suuntaan. Sitten korkeudessa pitää vielä muuttaa. No niin, nyt tää koko tulivuori mahtuu tähän. Tähän laatikkoon. Ko nyt? Valmiin tallentaa. Tähän. Kato, tuli pari tyyppiäkin mukaan. Enempi parempi. Molemmat sai hienon tulivuori. Mallin nimeksi tulee... Tuli. Mun mallin nimeksi tulee... Tulli... Vuri... Sitten kloonataan vielä tulivuoret. Kloonataan vielä parit tulivuoret tänne. Tässä on tarpeeksi tasasta. Vittu, tullivuori pois tieltä. Jäätyks tää peli? Tii. Yks. Kaksi. Tiidada. Kolme. Tiidada. Neljä. Tiidada. Viis. Tiidada. 6, 7, 8. Okei, tää jääty tähän, mutta nähdään ensi videossa. Oli kiva olla mukana. Hei hei.